löytää sen Kousalta. Kousalle ei kuitenkaan kelpaa, ei kelpaa. Tuohimaa haluaa vetää ilman mailaa. Vesalainen. Vesalaisen laukaus ja herranen aika! Mikä kaapaisu! Kristian Vesalainen räväyttää ylivoimalla HPK-johtoon ja näyttää, että se kuti on siellä edelleen tallella. Karrokea Wemström vielä kääntää. Sekunnit kuluvat. Tyhjä maalin ja vielä pitkä kiekko vai tuleeko? Ei tule. Vesalainen toinen. 4-1. 2 sekuntia jäljellä. Vesalainen haluaa tehdä maalin ja palaa komeasti takaisin.